Hei vaan ja tervetuloa taas Noteflightin pariin. Tässä videossa käydään läpi yleisimpien tekstikohteiden lisääminen nuottikuvaan. Tekstikohteita ovat esimerkiksi nuotin otsikko, sointumerkit, laulun sanat, kappaleen esitysohjeet, rakennemerkinnät kuten kertausmerkit, seniot ja kodat. Lisäksi opitaan sävellajin etumerkinnän laittaminen nuotin alkuun. Kun tallennat Noteflightissa tekemäsi nuotin, tiedoston nimeksi tulee automaattisesti nuotille annettu otsikko, eli title, sivun ylälaidassa. Osoitetaan title-kohtaa ja kirjoitetaan kappaleen nimi. Viivastolle on kirjoitettu melodia, johon nyt alamme lisäämään erilaisia tekstikohteita. Melodia näyttäisi menevän D-mollissa, joten tehdään ensin tähän sävellajin etumerkintä. Se tapahtuu valitsemalla Stuff-valikosta Change Key Signature. Suomeksi vaihda sävellajia. Pesun kestävät mupefriikithän tietää, että D-molli rinnakkaissävellaji on F-duuri. Sehän taisi mennä niin, että rinnakkaisduuri löytyy pieni terssi eli 1,5 sävelaskelta mollia ylempää. No, en malttanut olla sanomatta tätä, vaikka tämä ei olekaan varsinainen teoriaopetusvideo. Valitaan siis F-duurin etumerkintä, joka ilmestyy nuotin alkuun. Seuraavaksi kirjoitetaan pari sointumerkkiä, joiden symboli työkaluikkunassa on A7. Aktivoi nuotti tai tahti, jonka yläpuolelle haluat kirjoittaa sointumerkin, osoita sointumerkkityökalua tai käytä näppäin oikotietä K. Sitten kirjoitetaan vilkkuvan kursorin kohdalle haluttu sointumerkki. Seuraavaan tahtiin. Pääset pois soinnun kirjoitustilasta ESC- tai tabulaattoripainikkeesta tai ihan vain osoittamalla jonnekin muualle. Nuotin alapuolelle voi kirjoittaa laulun sanoja tai vaikka mupeharjoituksiin liittyviä sävelnumeroita tai sävelnimiä. Tätä varten osoitetaan niin sanottua lyriikkatyökalua. Ja sen symboli on työkaluikkunassa La. Kun painan siitä, kursori vilkkuu nyt viivaston alapuolelle. Kun olet kirjoittanut tavun tai sävelnumeron, pääset siirtymään suoraan nuotista seuraavaan joko välilyöntinäppäimellä tai väliviivanäppäimellä. Tavuviivat tulevat väliviivanäppäimellä automaattisesti kohdalleen. Noteflight-nuotteihin voit lisätä muitakin tekstikohteita, kuten dynamiikkaan ja tempon käsittelyyn liittyviä esitysohjeita, tai ihan muuten vaan lisätietoa nuotin lukijalle. Esimerkiksi eri kohdissa kappaletta aloittavat soittajat. Valitaan tahti, tekstityökalu T, ja tästä haluaisin, että rumpali aloittaa tästä, niin kirjoitetaan tänne tämmöinen ihan sanallinen ohje. Ja se on siinä. Jos halutaan tänne lisätä esimerkiksi dynamiikkaan liittyviä, vaikkapa että tämä tahti pitäisi nyt soittaa erityisen voimakkaasti, niin pistetäänpä sinne oikein forte fortissimo tonne viimeiseen tahtiin. Lisätään aksentti. Aktivoidaan nuottia, otetaan aksenttityökalu. Tutkiskele työkaluikkunasta löytyviä merkkejä, lisäile niitä nuotteihin ja kokeile kuuntelemalla, miten ne vaikuttavat. Noteflight soittaa myös nuottiin merkityt kertaukset. Kun haluat lisätä kertausmerkin, osoita tahtiviivaa ja sitten aukeavasta valikosta valitse kertausmerkin kuva. Jos haluat rivin alkuun kertausmerkin eteenpäin, esimerkiksi tähän kohtaan, valitse edellisen rivin viimeinen tahtiviiva ja lisää siihen eteenpäin osoittava kertausmerkki. Näin kertausmerkki ilmestyy seuraavan rivin alkuun. Muut rakennemerkinnät löytyvät normaalista työkaluikkunasta. Rohkeasti vaan testailemaan. Kiitos ja moikka!